Käy. No niin, nyt ensimmäinen laskupäivä takaa. Miltäs Raine? Puhukaa vähän kovempaa. Miltäs Raine näyttää? Ai mitä, ei kun fanit tuo vilkutteli jotain, en mä tiedä mikä ne varsinaisesti. Ei se ole hirveästi rauhassa, mutta niinku tyttöfaneille mä oon paljon suopein. Minkä takia? No siis, joo tulkaa vaan, ei tarvi silleen aika paljon. Moi! Haluatteko te nimmareita tai mitä tää? Oliks teillä jotain erikoisia toiveita? No tuli kysyä, että kuinka kauan sä oot treenannut, että sä laskut? No siis 12 vuotta oikeastaan. Raine, tunteeko ne muut ihmiset sua täällä luulet? Aika vaikea täällä on liikkua. Ootan mä kuvatas vähän. Siellä niitä on. Nää on kaikki Raine-faneja. Kiva nähdä. Mitäs tapahtuu hei? Haetaan näin asentoi Raine. Räpit on kunnossa. Venyy. No niin, kuvaillaan uudenlaista lumilautailuvideoa. Näytetään aamusta asti huippuammattilaiset päivä. Ensin tärkeä aamupala. Siinä taitaa olla vähän herätettä, taitaa kahvi olla. Näinkö? Kahvi ja sitten tämmönen proteiini ja hiilaripitoinen aamupalaleika. Nyt on se hyvin. Ei vitti ihan aamulla vetää mahaa täyteen. Tai jos rupee tööttämään täyteen sitä koko runkoon, niin periaatteet sieltä lähde. Et pyöriminen ja elastus on tärkeää. No. Aina. Ja seuraava projekti sit aamulla on ilmeisesti rinteen tutkiminen vai pitääkö paikkaa? Valmentaja, joka päättää näistä asioista, että mä teen hommani niin kuin mä osaan ja se on yleensä riittänyt. Joo, eli ihan ensimmäinen juttu, että me hypätään tuohon autoon ja ajetaan sinne sinne. Se on tärkeä. Siinä alhaalla sitten käydään oikein vielä toinen kahvi takeaway mukaan ja sitten tänään me ajateltiin ottaa ihan tommonen perus paippipäivä. Aamulla otetaan ne isoimmat hypyt heti. Kun paikat on vähän lämmennyt, niin koska sit jos sattuu loukkaantuminen niin aikaisemmin on, niin ei enää iltapäivästä ottaa niitä. Ne on kuitenkin ne, millä tää lumilauta pyörii. Nyt on hyvä ottaa vähän lämpöä vielä tässä samalla. Niin Joo, Raine näyttää tärkeimmät venytykset ilmeisesti. Mä lämmitän täältä takaa. Mitkä noi tärkeimmät lihakset on, mitkä pitäisi saada auki? Aivolihas on ihan tärkeä ja se lähtee tuolla kahvilla. Vanhan liiton venytys. Mikä on aika hyvä, tästä saa aika hyviä auki. Ai vitsit. Oikein sellainen valmis laittaa varusteet kasaan. Ja sit seuraavaksi Raine näyttää tässä tärkeimmät varusteet. Henkilökohtaiset varusteet, millä sitten parhaat suoritukset saadaan aikaan. Mä en oo niin tarkka näistä sponsorit ja noin mitkä nää tutkii, mitkä sopii. Nää on tämmönen kavattoman päälle. Se on tämmöset lämpö. Onks ne mitotettu noin sitten? On jo. Tehtaan kaikki käydään läpi ja mitataan ja tuulitunnelissa kokeillaan. Siinä on tommonen aluskerrasto, mikä hengittää ilmeisesti vähän ulospäin. Joo, ja nää on tosi nopea. Laskuhousut on tärkeet. Onko toi väliin? Värillä? Niin. On jo, kyllä se reagoi eri lailla siihen rinteeseen. Ja sitten housuihin soveltuva takki. Sitten seuraavaksi lämmin pipo. Tää pitää ajatukset kasassa. Siellä kun oot 8 metrissä ilmassa, päräyttänyt paipissa sinne ylös, niin Siellä on vähän eri ilmavirtaukset just. Ei sitä tavallinen maakrapu ymmärrä. Tää kypärä. Tässä on tosi tärkeet. Nämä kuulokkeet pystyy hakemaan sitä aggressioa sitten. Jos mä kuuntelen aina ihan täysin. Niin, pystyykö kertoa mitä bändejä itse? Tätä me ollaan aika paljon valmennuksessa käyty just läpi tätä musahommaa. Kisattu black metalia ja kaikkea mahdollisimman satanista mä kuuntelen paljon. Juu. Ei tulee semmosia yliluonnollisia voimia. Sitten on nää vittu kuukengät, mitkä painaa 8 kiloa ja näissä on tää erikoinen niinku uuden tyyppiset nauhat. Näissä on niinku tämmösiä säikeitä, niinku elastisuutta. Hei nyt vittu, tiedätkö tää tyttöjengi on... Valmentaja vois kertoa vähän Raine profiiliin.
Minkälaisesta laskijasta on kyse? Kyse on erittäin lahjakkaasta, lupaavasta laskijasta. Meillä on tässä yksi Etelä-Suomen uusia toivoja. 2014 meillä on tähtäimessä olympialaiset. Sotsin kisat. Sotsi just nimenomaan. Siihen me tehdään duuni joka päivä sen mielessä. Aamulla herätään, se juttu on eka mielessä. Silloin mennään nukkuu, se on eka mielessä. Tällä hetkellä ollaan top 10. Ja että päästään 3 joukkoon, niin meidän on ainakin treenattava fysiikkaa ja pohjelihaksia. Vahvuudet on loistava koordinaatiokyky, kylmäpäisyys ja sitten pari sellaista erikoistemppua, mitä me ollaan treenattu, mitä nähdään. Sitten katsotaan kohta rinteistä tarkemmin, mitä ei ole muilla. Valko-Venäjän maajoukkue on saattanut saada vihiä näistä tempuista, mutta muuten. Jos yksi hyvä ja yksi huono puoli pitää löytää, niin summataan ne. Joo. Helvetimoinen itseluottamus ja kylmäpäisyys. Ja välillä mennään vähän niin kuin jopa yli omien taitojen. Siinä rajamailla ollaan koko ajan, mutta se on tärkeää, ettei ikinä alisuoritusta. Mieluummin ylisuoritusta. Ja huono puoli on taas myös toisaalta semmoinen epärealistisuus jossain määrin. Sekä fysiikka. Ja onhan näitä.